Moi. Tällä viikolla saatiin hallituspuolueiden kesken sovittua sote-uudistus. Se oli 46. kerta, eikä tosiaankaan kannata vielä innostua. Eli nyt sovittiin vasta siitä hallituksen esitysluonnoksesta, joka lähtee lausunnolle, jolloin kaikki eri sidosryhmät ja muut tahot voivat sitten antaa asiasta mielipiteensä. Soteen liittyen mun on nyt annettava takas Hanna-Kaisa Heikkiselle. Ai kelle? Keskustalla on kansanedustaja, jonka nimi on Hanna-Kaisa Heikkinen, ja hän on oikein mukava ihminen. Mutta tässä asiassa hän parkaisi Facebookiin aivan kummallisia juttuja. Hän nimittäin kirjoitti keskiviikkona, että koko sote-neuvottelutilanne on aivan patissa, pattitilanne. Ja että koko neuvottelu on itse asiassa farssi. No, nyt kävi niin onnettomasti, että hän kirjoitti tämän samanaikaisesti, jopa samalla minuutilla, kun hallituksen johtotrio oli juuri päässyt sopuun tämän uudistuksen tästä vaiheesta. Tämä kirjoitus osoitti, että Hanna-Kaisa Heikkinen tässä asiassa oli ulkona kuin lumiukon kuuluisa porkkana nenä. Mistä Hanna-Kaisa Heikkinen sitten kokoomusta syytti? No siitä, että me emme muka kuuntele tässä asiassa asiantuntijoita. Totta kai me kuuntelemme, mutta me kuuntelemme laajasti asiantuntijoita. Emme pelkästään esim. Sairaanhoitopiirien johtajia, jotka ovat huolissaan omasta tuotannostaan. Kuuntelemme myös yksityissektorin asiantuntijoita ja kuuntelemme potilaita, potilasjärjestöjä, koska koko tässä valinnanvapaudessahan on kyse sellaisesta välineestä, jonka on tarkoitus potilaan kannalta parantaa palvelujen saatavuutta, laatua ja myös kustannustehokkuutta sekä parantaa potilaan itsemääräämisoikeutta. Tietystikään kokoomus ei aja eikä toteuta sellaista uudistusta, joka esimerkiksi saattaisi vaaraan meidän hyvin toimivan erikoissairaanhoidon, koska erikoissairaanhoito toimii tässä maassa loistavasti, sinänsä on huippulaatua, maailman parasta lähes. Mutta totta kai pyrimme kyllä välttämään semmoisen tilanteen, että ihminen jonottaa jotain leikkausta viikkokaupalla ja kärsii kivuista ja säryistä, on poissa töissä. Jos hänelle annetaan asiakasseteli siihen sopivaan tilanteeseen, niin hänen ei tarvitse jonottaa eikä olla poissa töistä. Mitä muuten asiantuntijoiden kuulemiseen tulee, niin silloin kun keskusta runttasi tähän maahan vastoin kaikkien maan sote-asiantuntijoiden kantaa 18 sote-aluetta eli maakuntaa hallituskriisillä uhkaamalla, niin kuinka montaa asiantuntijaa keskusta kuunteli tässä asiassa? Ei ainuttakaan. Tästä maasta ei löydy ensimmäistäkään sote-asiantuntijaa, Rehula ja Saarikko ei lasketa, joka puoltaisi 18 sote-aluetta eli maakuntaa. Jos muuten löytyy joku, joka objektiivisin kriteerein voidaan tulkita sote-asiantuntijaksi, niin minä tarjon täällä eduskunnassa ensi viikolla kahvit hänelle, koska tällaisia ei löydy. Sillä tavoin keskusta kuunteli asiantuntijoita. Ei mulla oikeastaan muuta. Moi! Me sovittiin, että mä kättelin ja sä puhut. Eli molemmat tekee sitä, missä ollaan parhaimmillaan. Joo, yleensä aina tämmöinen päättyy eduskuntaryhmän kokoushuoneeseen, jossa Peni tarjoaa kakkukahvia. Joo, mutta tänään se on Mauri Pekkarisen tarjoamana Kepun ryhmähuoneessa. Älkää välittäkö siitä, että se on eilinen se kakku, koska eilen oli Maurin 70-vuotissynttärit ja onneksi siellä jäi vielä kakkua, niin saadaan mekin sitten.